No niin, sitten taas terveisiä Kalottilinja-projektista. Meillä tässä Samuli huomasi, että oli ruvennut toi lämpärin kenno vuotamaan ja no tyypillisesti taas sanoi, että se on niin pieni homma, että hän hoitaa sen tuossa äkkiä iltapäivällä ja kyllähän tässä nyt sitten kun rupeaa katselemaan tätä, niin kyllähän tässä iltapäivä kyllä tulee vastaan aika lailla, että olikohan tää nyt kaikki niin kuin ihan välttämätöntä, että miten tää vaihdelaatikkokin niin kuin liittyy tähän lämpärin kennon vaihtoon, että onko sulla nyt mitään sanottavaa tähän, että millä me päästään nyt sitä turskaa sitten hakemaan? Ei mitään, ei oo. Ei, se on kyllä niin tyypillinen tilanne sitten, että sitten paetaan sitä vastuuta, kun kiire painaa päälle. Millä itse helpommin teette homma? Niin, se on toisaalta, kun me ei se kukaan ikinä vielä tehnyt tämmöstä lämpärikennon vaihtoa, niin se on vaan se, että kun me nyt niin etsitään, että missä se, niin kuin se kuuluisa kenno nyt sitten niin kuin sijaitsee, että ja vielä ei ole tullut mitään semmoista, minkä me tiedettäis olevan niin kuin oikeesti se kenno, niin ei löydy. Mutta ei mitään, me jatketaan etsintöjä ja ehkä meitä vielä onnistaa. No niin, mutta nyt pojat sanoo, että nyt me on löydetty se lämpärin kenno, mutta tässä ei näy kyllä mitään vuotoja. Me on nyt pesty sitä ahkerasti ja mutta niin vaan noi kokeneemmat sanoo, että kun tilanne on tää, niin se on se ongelma siinä lämpärin kennossa ja se on silloin vaihdettava, että sitä ei kuulemma pysty korjaamaan, niin me ruvetaan nyt etsimään tämmöstä uutta kennoa ja me palataan sitten taas alueelle, kun me saadaan uudet korjausosat